Tappamiseen ei totu koskaan, julistaa viihdekanavan mainos ohikulkijoille Helsingin keskustassa. Aivan lähistöllä soittaa idästä tullut jousiyhtye. Soitinkotelo on tyhjä, mutta nämäkin muusikot tarvitsevat rahoitusta. Ohikulkija miettii, mitä tänään tarkoittaa ei koskaan. Ei koskaan on tuttu ilmaisu ydinaseiden vastaisesta sloganista mielenosoituksessa. Keski-Euroopassa se muodossa ei koskaan enää niin viida Hiroshima. Se tuo mieleen elokuisen muistopäivän ja rauhanfoorumin myös Suomessa. Foorumiin liittyen halu lieventää ihmisten pelkoja ja ratkaista ristiriitoja vaatii paljon. Uhittelun sijaan voimme kristittyinä niin kaduilla kuin kodeissakin edistää rauhaa kanssakäymisen, keskustelun ja taiteen keinoin. Ja mikä parasta, tuoda ihmisille elämään iloa, olivatpa he katusoittajia tai eivät.